All taas jatkuu Aaltonen vastaa jaksot. Meillä on tämmöinen kysymys, vedän pientä autonomista yksikköä, joka toimii osana isompaa kokonaisuutta. Ja kysymys kuuluu, että kannattaako yksikön seurata sokeasti organisaation asettamaa myyntistrategiaa vai sooloilla omien havaintoinsa mukaisesti, jos kokee saavuttavansa parempia tuloksia näin. Mitä riskejä ja mahdollisuuksia tunnistat omista kokemuksistasi? No niin, tänne esitti Tero Vyyryläinen ja tota, mun vastaus on tämä, että kannattaa ja ei kannata. Se riippuu niin paljon siitä tilanteesta. Ensimmäinen asia on se, että, että tota, missä tilanteessa se sun organisaatio on. Haluaako se kasvua, haluaako se kannattavuutta, kasvaako se toimiala. Jos on nimittäin esimerkiksi sillä tavalla, että toimiala kasvaa ja se, se kasvu ei realisoidu, niin sitten on niin kuin aika kokeilla kaiken muita. Jos ollaan tilanteessa, jossa se, se, se ei haeta hirveitä kasvua, haetaan kannattavuutta, niin silloin, tietysti täytyy toimia vähän toisella tavalla. Mä itse noudattaisin aika pitkälle organisaatiostrategiaa ja viittaisin sitten loppupeleissä sitä koko ajan. Ne numerot nimittäin ei valehtele. Tässä oleellinen pointti on tämä mittaaminen. Että jos siellä on kahdenlaista niin kuin toimintatapaa tai kolmenlaista tai neljänlaista, niin kaikki mitä perustellaan, niin pitäisi perustella numeroiden kautta. Myös se, että miksi ollaan valittu tämä nykyinen toimintamalli. Ei sillä tavalla, että siellä joku Hitlerin diktaattori niin kuin päättää ja, ja sitten niin kuin mennään kaikki, kaikki sitä kohti, vaan nimenomaan numeroiden kautta. Sitten mä tekisin pieniä testejä koko ajan niin kuin ohi sen strategian. Tavallaan koettaisin kyseenalaistaa sitä strategiaa ja sitten mittasin niitä tuloksia ja olisin koko ajan avoin niistä tuloksista, että hei, tämmöisiä me on tehty, tämmöisiä tuloksia me saatiin, näin paljon liidejä tuli, näin paljon me saatiin offereita, näin paljon me saatiin opportuniteja, näin. Ja sitten koittaisin nostaa semmoista kehittämisen kulttuuria sen mittaamisen ja ketterän kehityksen kautta. Riskinä koko hommassa on se, että jos sä lähdet sooloilemaan, niin sä väärään valon, ää, ja, ja, ja tota, siinä on tietysti sit johtamisenkin haaste, ää, ja, joka on tietysti sunkin haaste. Jos sulla on heikko pomo, ja se rupeaa syyttää sua testaamisesta, niin sit se, sit se on vähän niin kuin isompi ongelma. Ja sitten sä voit koittaa vaihtaa sitä pomoa, että tietysti ensin keskustella ja näin päin pois ihan hankkii duunipaikan, koska sitten taas semmoinen johtaminen välttämättä ei toimi. Mutta tämä on niin yksiselitteinen juttu. Mutta äh, mahdollisuuksia koko hommassa olisi, kun pääsit ketterän kehityksen numeron kautta, että se myynti kasvaa ja saatte uusia asiakkaita ja kaikki voittaa, koko organisaatio äh, voittaa. Hei, jos sä haluat tehdä jonkun kysymyksen, esitä Twitterissä, hashtag Aaltonen vastaa, netissä salescommunications.fi kautta Aaltonen vastaa. Nähdään seuraavassa jaksossa.